onnistunut. Saankohan mä uuden yrityksen? Mä oon cameraman. Sä oot ihan näppärä cameraman. Meidän vaihtaa rooleja. Sinne meni mun laukku. No, mä olisin voinut sanoa, että moi ja tervetuloa uuteen YouTube-videoon. Me ollaan nyt saavuttu tänne Helsinki-Vantaan lentokentälle. Eikö se ole aika laaja? Pistit kuvat tulleen vitun läheltä. Mut joo, ollaan saavuttu nyt tänne ja nyt lähdetään seuraavaksi Espanjaan. Nukuin ehkä 2 tuntia. Kello on tällä hetkellä 2:04. Onko se hyvä nukkua lentokoneessa? Kyllä mä oon. Kyllä mä sanoisin, että mä oon aina nukkunut lentokoneessani. Eiköhän se onnistu tälläkin kertaa. Mäkin koetan, jos mä saisin parin tunnin päivykset. Mäkin nukuin pari tuntia yöllä. Mitä? Se monsteri, minkä sä joit matkalla tänne, niin auttaa varmaan sitä sun nukkumisprosessia. Yeah. I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in a fan on. I know I'm about to blow, whoa, whoa, when you done. They try to take my floor, I take their ass for ransom. I know that I'm gone, they see me blowing up, now they say they want some. I got 2 twin blocks, turn you to a dancer. I see 2 twin. Joo, nyt saatiin auto. Mutta tää ei olekaan mikään tilavin. Ja meillä on kyllä tässä tätä tavaraa. Joten seuraavaksi aloitetaan tämmönen pieni muotoinen Tetris. Aika iso muotoinen Tetris nyt. No joo. Oh. Me ollaan kusessa. Niin ollaan. Me löydettiin ratkaisu, miten me selvitään tän Dadwagonin. Tää on sellainen isoveli-vagoni korkeintaan. Tää ei oo Dadwagoni, kun tää on sen verran ahdas. Hyvin mahtuu. Ei mitään ongelmaa. Nyt me lähdetään Outlet-kylään. Vissiin. Joo. Yeah. Spendaa vähän. Haluatko Samuel sun kamera? Ei. No. Ei, kyllä mä voin pitää sen. Tää on ihan kiva. No niin, tultiin tällaiseen Outlet-kylään tuhlaamaan aikaa, koska me päästään vasta 5 meidän Airbnbihin ja kello on tällä hetkellä 11:46, joten vielä joudutaan hetki venailemaan, että päästään kämpille, niin tuhlataan aikaa. Ja Iisalla kengät, niin katsotaan, jos sellaiset löydettäis täältä, niin se olisi ihan win tilanne. Okei, me ehkä löydettiin Iisalle kengät. Tommoset gasellit. Näytäpä vähän sivusta. Nosta lahjat. Clean! Se on niin erilaista. Siis mun mielestä noi on hieno. On, mutta mä en tiedä, onko ne niinku oikein kokonaisia. Haluaisit sä niinku isommat? En. No mut ei nää kyllä pienemmätkään voi olla. Niin. God damn! Vitsi mun tekis mieli nyt jotain tommosta. Te ette arvaakaan. Mä voisin varmaan syödä ton itse yksin kokonaan. No. Tultiin siis nyt käymään kaupassa hakemassa jotain pientä evästä, koska ei päästä vieläkään kämpillä. Kello on tällä hetkellä 13:52 ja toissaan 5 päästään vasta. Käytiin siellä Outletissa pyörähtämässä, ostin tämmösen lippiksen, Iisa sai ne gasellit ja kaverit kanssa sai jotakin kivaa. Mut joo, nyt jotain evästä tästä ja sitten tuhlataan lisää aikaa. Tommosena nää älläin.
Wow, siellä oli avain. Mä mietin, että mitä sä menet sinne tekemään. Niin, se tuntee paikan jonain. Niin. Äijä vaan meni jokin vitun varasta. Tervetuloa meikän cribbiin. Mikkehän osti vasta nyt täältä Espanjasta asunnon. Ja nyt me voitais näyttää, että miltä tää näyttää. Tervetuloa Matalaan majaan. On aika... Joo. Kyllä täällä pari... Joo. Okei. Hei. Tästä voisit hypätä. Ah niin, tuolla meillä on toi uima-allas. Vois olla paskemaskin maisemat. Joo, vois joo. Ajattelin, että ois näin kivat ollut niistä kuvista. Jep. On kyllä ihan siisti. Ihan jees. Late night telephone, calling all the wallflowers I know. Out the dark and into the light. Half love, half regret. Dressing up for Polaroids and cigarettes. Socialize, romanticize the life. Floating on my low-key vibe. Floating on my low-key vibe. I don't need a late night high. I'm floating on my... Tässä on nyt päivän ensimmäinen ateria lennon jälkeen, tai tämmönen kunnon ateria. Mä oon vähän just snäkkäillyt tommosta pientä riisikakkuja ja maapähkinävoita ja rusinoita, mutta nyt tämmönen kunnon annos kyllä kelpaa. 90 grammaa riisiä, 75 grammaa kanaa, 40 grammaa ananasta ja 100 grammaa kasviksia ja 40 grammaa rusinoita. Kelpaa. Jees. Sitten... Wow. Jep. Yes. Yes. Vittu sä oot kiristynyt paljon. Se on jännä miten paljon sun jalat on muuttunut. Siis se näyttää isommalta. Näyttää... Tää on ihan vitun hyvä. Oota, pysy siellä. Yes. Takareiset pohja. Pohja. Glutes pad. Kyllä. Sun pitää se olla tossa kirjallisen vuoden päästä. Meillä Jep. Yes. Onko sulla joku jumi tuolla selässä? Semmonen kauteen. Paljon se on mennyt eteenpäin nyt tässä näin lyhyessä ajassa. Siitä, että me oltiin jo kireitä, nyt ollaan vielä niin kireempiä. Et toi... No yläkroppa nyt oli ihan vitun valmis jo aikaisemmin, mitä hyvin jalat on tullut nyt. Niin paljon syvempi, mitä se oli silloin kuukausi takaperin. Toi on härski. Käy tsekkaa nyt sun painoa, kiinnostaa tietää vähän, että missä mennään. Joo. Saa nähdä minkälaista porukkaa tulee vastaan. Niin, no me tuodaan ainakin parasta. Joo. Se on varma. No hyvä, jos se on. Ihan siis todella hyvä. Ihan niin kuin siis parempia voisi olla tässä kohtaa. Joo. Siis positiivisesti yllättynyt. Tai odotus oli korkealla, mutta se oli vielä niin kuin sitäkin kovempi.
No niin, kunto tsekattu tältä päivältä. Viimeinen ateria naamariin. Tosta joku hyvä YouTube-video vielä päälle. Ja sit painutaan nukkumaan ja huomenna aamulla kun me herätään, niin lähdetään reenaamaan ja etsitään joku paikallinen hyvä kuntosali. Katsottiin tossa valmiiksi jo yksi hyvän näköinen mesta, niin käydään katsomassa, että millainen se on. Vaikutti ainakin kuvien ja videoiden perusteella ihan hyvältä. Mutta nyt ruokanaamariin ja nukkumaan GN. Hyvää huomenta ja tervetuloa uuteen, ei mikään uuteen video, vaan uuteen päivään. Pre-workout miili. Ja täällä on aika kivat maisemat. Nyt te näette. Aika kivat maisemat syödä. Mut nyt toi naamariin ja sitten lähdetään reenaamaan. Tänään on tiedossa tämmönen upper-treeni, niin mennään tekemään tää ja käydään testaamassa se sali, mistä mä eilen puhuin. Niin nähdään vaikka seuraavaksi salilla. Hei hei! Attitude gym. Miten tästä menee? Mulla ensi viikolla kun Oli Unlimited Fitness eikä Ultimate Fitness, mutta löydettiin silti perille. Tää näyttää tosi hyvältä. Niin. Näyttää tosi. Säkin näytät hyvältä. Kiitos. Saavuttiin just salille ja mennään katsomaan minkälainen tällä kaveri huutelee meidän nimeä. Hello. TM-kisojen goodiebagissa ilmaiseksi silloin. Siellä oli joku tällainen aina. Tuossa oli myös mitkä näitä fatburnereita kiihdyttäneitä sun diettiä. Mikäs pommi tää on? Vielä vaattis. Takadeltseillä saada hyvin lämpöä siinä, että se on oikein kiva lähteä jatkamaan. Se on tämmönen kevyt aloitus lämmät päälle. Tehdään. Tässä on siis reverse. Voin sitä tehdä yhden käden taliakin. That's I'ma be like, whoa, whoa. She wanna fuck that below, low. Scrapping the bottom of barrel, you scrapping the bucket, you scrapping below, low. All of my dishing in beds and working that bitch, I'ma rock on the road, road. She getting beds and she getting wicked, I fucking that bitch, roll a boat, boat. Need the dirt. I got these diamonds on me, bitch, I work. Take it to flirt. Taking those in it, that shit never work. Put it in the dirt. Fucking that bitch, got my hands up a skirt. This shit never hurt. Whoa. Tell me who's alive, tell me who's two times in this bitch. Tell me who's gon' die, just got BC 2 times in this bitch. Taking me alive, I don't see how this shit's gonna work. This shit do or die, how to know these pills gon' make me work. Fuck you think this is no bitch, this ain't no show and tell. Send that bitch to heaven and she send my ass to hell. I'm your favorite rapper and I'm rich, I ring a bell. I feel like a turtle waiting diamonds on my. I cannot serve no fees, chrome hearts on my jeans. Bitch gonna gobble to me, I'm so damn high every day of the week. Kicking that bitch in the fro, shut the fuck up, you talking my toes. If you know her, but where does she go? When the fuck is your bitch on me, foot like a hoe? That's I'ma be like, whoa, whoa. She wanna fuck that below, low. Scrapping the bottom of barrel, you scrapping the bucket, you scrapping below, low. All of my dish in beds and working that bitch, I'ma rock on the road, road. She getting beds and she getting wicked, I fucking that bitch, roll a boat, boat, boat. Yes. Sitten anatomisesta läpi vaan. Yes. Tämä on kuitenkin päässä ja hyvä perse. Tästä on uusiksi tuo siirtymäpotilaisen koljun, tuossa se alaselkä näytti härskiä. Hyvä. Mennä oikein. Se on kyllä oikeesti aika vitun kireä. Sairas. Ei oo enää ottamia.
ostin niitä fatburgereita. Koska se myy mulle se 3 kerran käynnin, niin myi samalla fatburgerista. Toimii aika hyvin. Nice. Well. Yes. Yes. Nyt kun taas samaa värisiä kuin tuolta aamusta. Yes. Toi on kyllä vitoilla. Se on oikeastaan niinku vaan pitää nyt melkein kisoihin asti. Et en mä niinku nää just samoin sunkin kanssa täytyy katsoa, että nyt me on ollut aika korkeat päivät. Et mä en ehkä halua tosta lähteä nostaa sitä painoa sen enempää. Toi on nyt niinku ihan täydellinen. Mikke, sun auto on tossa. Niin näköjään. Aika hieno, eikö oo? Se näyttää. Toi vois sopia sulle. Inspistasit sun golfia kanssa. Samanlaiset teipit kylkeen. Pitäisikö ottaa IG-kuva tossa? Mun mielestä vois olla ihan tough silleen. Joo, äijä istuu autossa. Miken Toyota. Vaan kuvaat. Joo, mennään syömään. Liftan droppi 8 tulee nyt tämän viikon sunnuntaina ulos, eli 3.5. josta löytyy esimerkiksi tää klubihuppari uudessa värissä. Toi on ihan sikahieno mun mielestä. Toi on legit varmaan ehkä mun lempparituote Liftalta. Mä en oo vielä edes saanut tota, mua vähän harmittaa. Mun paketti on tällä hetkellä postissa ja mä oon Espanjassa. Niin mä joudun vielä vähän oottamaan, että mä saan ton. Mutta tosta mä oon tosi haipeessa. Toi on ihan sika hyvä väri. Ja tosi kiva mätsätä vaikka jotenkin vaaleitten farkkujen kanssa tai näin. Eli menee myös vapaa-ajalla sitten treenien lisäksi. Tai voihan sitä vaikka treenata farkutkin jalassa. Joo. Trackpantseista tulee kans paranneltu versio. Eli näissä oli joillakin lähtenyt esimerkiksi toi logo. Mun housuissa kanssa on vähän lähtenyt toi logo silleen kulumaan. Niin se on nyt fiksattu. Ja tossa taisi olla joku muukin fiksaus. Mä en muista liittyykö se nyt noihin naruihin vai mihin. Mutta taisi olla. Toivottavasti mä en nyt oo väärässä. Mutta paranneltu versio siis trackpantseista tässä dropissa. Ja noin meni viimeksi kuumille kiville. Eli nyt oikeesti jos haluat, niin koodi Samuel ja tolloin kello 20 tai 19.30, jos oot tilannut uutiskirjeen, niin varmistat, että saat tollaiset, koska noin meni viimeksi oikeesti tosi nopeasti. Ja no, niin kuin mä mainitsinkin jo, koodi Samuel, pystytte tukemaan mua, sillä se oikeasti tukee ja auttaa mua tosi paljon, jos te käytte mun koodia. Ja arvostan sitä ihan sikana, siis oikeasti tuette videoita, tuette tämmöistä kisaamista tai näitä kisajuttuja ja videojuttuja. Pystyn tekemään teille parempia videoitakin esimerkiksi. 4 päivää kisoihin enää. Oikeastaan enää 1 treeni ja sitten 1 sellainen pieni pumppailutreeni ennen kisoja. Kisat on heti aamusta, eli Classic fysiikki ja sitten Games Classic Bodybuilding. Kiva kisata täällä ulkomailla. Ois kyllä oikeesti siistiä, jos pystyis vielä pärjäämään. Mut se nähdään sitten. Mutta ainakin nyt tulee paras kondis, mitä tällä kisakautena on lavalle tuotu. Niin mä oon siitä tosi iloinen. Yeah. Yeah, not living enough. This blunt, I'm taking a puff. I'm starting to feel like it's us. No trust, so do as you must.